Moro, moro, Alfredonin tarina mutasarjoista ylöspäin jatkuu. Havantia Waterlooville vastaan matsi tässä. Tänään vieras peli. Kuten näkyy, siellä ollaan kärkipaikalla. Pari pistettä eroa Chesteriin. Ja Havantia Waterlooville näyttää olevan siellä toiseksi viimeisenä, että tästä pitäisi olla helppo voitto tulossa. Mutta katsotaan kuinka käy. Tällä joukkueella lähdetään Byrne maalissa, Green, Heaton, Berry, Palingi, meidän Flatback 4. Hartley, Tanoi, Kamdo, Arnoldi pelaa keskikentällä ja Knowles ja Sandeli sitten kärjessä tuttuun tyyliin. Ja siitä lähetetään tiimi. Jahas, vastustaja pelaa tollettella vähän puolustusvoittoisemmalla taktiikalla. Kärkipari sieltä vartiointiin. Jordan Cox pelaa vähän alempana ja pistetään sille. Ja tuosta noin sentterit. Ja taklataan niitä. Minuutti pelattu ja meille näemme tulee pelin ensimmäinen highlightti. Kamdio siinä Knowlesin kautta pelaa. Sandeli. Tanoi meidän pelirakentaja löytää Palingin hienosti laidasta. Hartley komeasti noussut sinne keskelle ja siinä vähän rapataan Hartleyta, mutta ei tule rankkaria. Heatoni nousi sieltä pääpelitilanteeseen, mutta hävisi sen aika 100-0. Me ollaan pallohallinta aika hyvin 77-prosenttisesti, mutta tosiaan vasta 3 minuuttia peliä takana, ettei tästä oikein voi vetää johtopäätöksiä. Ja Kampdio siinä koitti hakea Hartleyta laidasta. Hartley ottaa Palingin mukaan hyökkäykseen. Nytkö löytyy? Ei löydy vieläkään. Hyvä. Nyt on Nathan Arnold. Meidän uusi hankinta laituri. No, Nathan Arnoldi aloittaa maalitehtailu ajassa 3, mitä liian onkaan pelattu. Hienosti ottaa siinä pallon rinnalla haltuun ja sijoitus oikeaan alanurkkaan, maalivahti on voimata. Ja vieras pelissä 1-0 johtoon, hyvältä näyttää. Kunnes sitten Havantin highlightti. Ja siellä mennään kyllä mieheen kiinni, mutta ei saada palloa ja Mulroney Skinneri. Olipas komea veto. Alexander Mulroney Skinner tasoittaa pelin muutaman minuutin meidän maalin jälkeen. Ja vaan ei saatu miestä yksinkertaisesti kiinni. Cox ajaa hyvin kulmalipulle, keskittää ja tällaista se on, kun puolustus seisoo, niin ei tästä tule mitään. Mulroney Skinner, hieno maali. Jahas, ja meneekö vastustaja nyt sitten jo 2-1 johtoon. Kotijoukkue. Ei, nyt Kampio hoitaa puolustusroolia siellä. 16 sisällä hienosti, mutta tilanne jatkuu. Jahas ja Heatoni tulee purkaa tilanteen. Ja Sandeli käy alhaalta hakemassa pelivälinettä ja Hartlin kautta käynnistetään laidasta hyökkäystä ja Hartley pysähtyy sitten siihen. Tanoi hakee palloja uudestaan Hartleylle. Kampio nousee. Meidän palloa voittava keskikenttäpelaaja. Aika verkkasella tahdilla nousee, mutta Hartley saa sinne kulmalippua kohti ja keskittää. Ja Sandeli löytyy sitten ja Sandeli vetää vaarallisen laukauksen. Ja oliko se nyt sitten Nigel Mansell siellä maalissa vai kuka tää on? Tuskinpa on vanha F1-legenda, mutta niin, venytti hienon torjunnan. Ei siinä. Ja sitten on Romeo, missä on Julia. Löytyykö Julia laidasta? Ei, sieltä Kamdio taklaa mieheltä pallon irti ja Sandeli. Jahas, nyt vedetään Knowlesilta jalatalta, mutta Kamdio tulee hoitaa tilanteen ja highlightti päättyy siihen. Meillä on ihan hyvin pallohallinta ja luodaan tilanteitakin huomattavasti enemmän kuin vastustaja.
Mutta tehottomuutta, tehottomuutta. Ja ilmeisesti näyttäisi nyt pahasti siltä, että kotijoukkuekko tässä nyt sitten ottaa kohta kuskin paika. En usko. Kyllä Hartley sieltä tuo. Me vaan sinne kulmalippua kohti. Nyt hakee keskityksellä Knowlesia ja Knowlesi voittaa pääpallon, mutta puskee ylärimaan. Ja Heatonin sivurääheitolla jatkuu Green, Knowles, Tanoi, vedä sieltä, no toki kun vetäsit sinne puitten väliin, niin se olisi vähän parempi ratkaisu. 23 minuuttia pelattu, 24 minuuttia, katsotaan täältä analyysejä vähän, että mitä täällä on tapahtunut. Se on Morty Mansell, muuten vastustajan maalivahti. Tiedä vaikka olisi Nigel Mansellille sukua. 18-vuotias saattaa vaikka ollakin. Korjakkaa, jos olen täysin väärässä. Moottoriurheilumiehiä olen, mutta ei nyt noista AMME-kisoista ihan niin perusta. Joo, vastustajat nyt, ei nyt Mulroney Skinneriä lukuun ottamatta ole ihan hirveästi tehnyt. Siellä on 3 kiipässiä puolen tunnin aikana. Se on ihan hyvin ollaan pidetty enää irti hommista. Mitenkäs ne pelaa? Aika kapealla systeemillä tuntuisi pelaavan. Ja katsotaan täältä nyt sitten, että kauhean pitkiä syöttöjä. Se taas täältä kuulkaas pistetään vähän, että pitkiä syöttöjä. Mennään vähän enemmän päälle tuossa. Antaa puolustuslinjan olla toi. Tuntuu hyvin toimivan, niin olkoon puolustuslinja tuossa. Jatketaan ottelua tuosta. Perry Campio sinne vaan Tanoin kautta peliä pyörimään. Vähän aikaisemmin tietty, no ihan hyvä. Oliko se nyt sitten paitsio? Vähän niin kuin siinä ja tässä. Hyvä katko Tanoilta. Saako pallon vielä? Saa siitä pallon. Käynnistää Jason Palingin kautta hyökkäystä. Hartley, Andy Sandel, Tanoi, Campio. Ja Palingi nousee sieltä tukemaan. Sandeli hyvin ottaa pallon alas. Puolustuksesta huolimatta Knowles ja Sandeli kilpistyy tuo Knowlesin laukaus ja siihen loppuu tämä highlight. Molemmilla on ollut yksi clear cut chance, että niinku siinä mielessä lukemat on ihan oikeutetusti tasan, mutta kun katsoo, että meillä on 8 laukausta, joista 3 maalia kohti, niin ja pallonhallintaprosentti melkein 70. Mahlon Romeo. Onpas siinä nimellä paiskattu kaveri. Nyt sitten otetaan pukukoppimaali tähän puoliajan loppupuolelle. Jason Palin nostaa sinne Nathan Arnold. Ja nyt on Knowlesilla paikka laukoo, mutta ei. Hartley ottaa hyvin pelien välinettä siinä. Ja Palingi hakee leveelle tilanteen ja keskitys lähtee, mutta vähän kilpistyi siinä vastustajan pakkiin. Ja Campio uudestaan Palingi, ehtiikö palloon? Ei ehdi ja tilanne menee ohitte. Ja odotellaan nyt, että tuomari viheltää puoliajan loppuneeksi, niin se olisi sitten siinä. Aika kehnoja overall ratingeja meidän puolustus päällä. Kuten normaalistikin, niin keskikentällä Andy Tanoi pelaa ihan uskomattoman loistavaa peliä. Ja Nathan Arnold maalintekijä myöskin. Ja yllätys, yllätys. Nyt on kerrankin on hyökkäjillä tuo keskiarvo päälle 6,6, mutta eipä siinä annetaan jätkille uskoa, että täältä vielä noustaa ja sitten annetaan vähän sapiskaa näille puolustajille, että ei pitäisi olla 6,6
6 keskiarvo vähintään, että olisin tyytyväinen. Aaron Green, no se näyttää ihan hyvältä. Jason Palingi on pelannut hyvän ottelun, se on tukenut hyökkäyksiä tähän mennessä ihan jees. Sitten katsotaan täältä nyt sitten. Crosses. Yksi complete. No aika hyvin ollaan saatu pidettyä näiden keskitykset pois. Crosses siellä on receiveri, niin no se on Mulroney Skinner ja varmaan siitä tuli se maalikin. Joo, 7 minuutin kohdilla. Niin. Kiipässä ja vain 3 45 minuutin aikana. Mulroney Skinner, Scott Donnelly ja Jordan Cox. Mulroney Skinnerille voidaan pistää closing down ja Scott Donnellille voidaan pistää vaikka ja tiukka vartija. Jaha, siellä puuttuu Weaker Footin kaverilta. Ai, mitenkäs tämä meidän tiimi muuten näyttää? Siellä on aika hyvin on jätkillä virtaa vielä pelata. Ei muuta kuin mennään, aloitetaan toinen puoliaika. Havantin aloituspotkulla. Eikä tämä nyt pääty heti instant maaliin sitten. Ei, no, Perry pelasi siinä hienosti ilmeisesti alaspäin, mutta jäi vähän näkemättä, osuko se siihen palloon vai tipahtiko se muuten vaan tonne. Huhhuh. Vaaralliselta näyttää nyt taas sitten. En tiedä toi counter. Mä oon koittanut pelata tässä sillä, että mä pelaan tällä vastaiskutaktiikalla nämä vierasettelit, mutta en tiedä pitäisikö sitten tällaista liigassa selvästi huonompaa joukkuetta vastaan kokeilla vähän. Vahingossa painoin paussen päälle. Kokeillaan vähän rohkeammalla taktiikalla. Vähän Kampio on saanut keltaisen kortin. Tarjotaan vaihtaa kohta Daniel Bradley kentälle sen tilalle. Ei sieltä tule kyllä mitään. Kyllä se nyt vaihdetaan sitten. Tehdään pelaajavaihtoja Bradley Kampion tilalle. Hanoikin alkaa olemaan aika puhki tossa. Ilmeisesti kauhea overall rating. Jack Hartley väsyy. Heitetään sinne kuulkaas Michael Westi Hartleyin tilalle ja nostetaan vähän rohkeammin tätä taktiikkaa. Nyt Westi tänne ja supporttiroolissa. Jos se tarjoilisi sitten tähän vielä kavereille enemmän tilaa. Kärkiparissa. Tehdään muuten sellainen juttu, että tiputetaan Knowlesi tuolta Deep Line Forward supportti ja nostetaan Chuancho Mukoo tuohon poacherin rooliin. Tähän. Sitten Knowlesi laskee tässä vähän alemmas pelaamaan myöskin. Vähän positiivisesti vaan, että kolmen vaihto on kyllä vähän riski, mutta toivottavasti nyt ei kukaan loukkaan. Ja sitten jatkuu. Ja siellä teki vastustajakin vaihto, eli heti reagoidaan siihen ja laitetaan. Se on Hawkins. Vähän ei tarvi vielä reagoida, mutta ton kyllä pitää reagoida tuohon. Ja sitten Jason Palling heittää rajaheiton Tanoa ja kentälle vaihdettu Michael West. Ja Bradley, joka vaihdettiin juuri. Kattokaa nyt, Knowlesi pelaa sopivan alhaalla tässä just ja pystyy tukeen tätä meidän keskikenttää aika hyvin ja Bradley hakee sieltä laukausta, mutta
osoitteetonta touhua. Nyt mä annan täältä vähän, nostetaan tempoa puolustuslinjaa snadisti ylöspäin ja mennään vähän rohkeammin nyt. No, mennään vähän rohkeammin nyt. Koitetaan, josko sieltä jotain aukeisi. Yksi juttu pitää vielä katsoa, mutta joo. Nyt ne pelaa sitten täällä vasemmalla laidalla. Ehkä just sen takia, kun siellä on meillä nyt sitten hyökkäys. Tehdäänkin sellainen pikku muutos tähän meidän taktiikkaan. Ja se on pakko tehdä kyllä. Nyt. Pikku muutos taktiikkaan. Tiputetaan Vesti tänne alemmas. Eikö niin nimenomaan siis niitä, joo, ei mitään. Siis tiputetaan Vesti. Tiputetaankin Arnoldi supporttirooliin ja Vesti attakki. Jos se nyt sitten jäisi, hetkinen, ei kun niin, nyt tämä meni aivan täysin väärin. Ei näin. Kun siis positional heatmappi. Havantti siis hyökkää tänne päin, eli niiden vasenlaita, eli nimenomaan just päinvastoin. Eli pitää nyt nostaa, tiputetaan Vesti tuohon supportti ja Arnoldi nostetaan tänne. Itse asiassa Arnoldi voi olla, no kyllä me nostetaan se inside forwardiksi siihen ja hyökkää. Se nousee tuolta nyt sitten vähän ehkä niihin aukkoihin, mitä Knowlesilta jää siinä täyttämättä. Bradleylle hei, palingin heittää hyvä. Knowles ja ui, siinä oli lähellä sitten taas jo mennä. Aha, sitten vielä viimeinen opposition merkkaus täällä. Brian Stock. Ja taklataan ja Weakerfootia ja konfirmi ja jatketaan viimeinen kymppi. 0-0 tasurilta näyttää, 1-1 tasurilta näyttäisi pahasti, ellei nyt siinä Heatoni pääsi kyllä laukaa, mutta ei. Mansell antaa sieltä kulmalipun kohdalta vapari ja me voitetaan pääpalloja. Michael West nousee hienosti siellä. Nyt sinne sitten keskitys. Löytyykö sieltä meidän mies? Löytyy. Hanoi. Bradley. Ja Palingi nousee tukee hyvin siinä. West ja Paling pallottelee keskenään. Ja Palingilla keskitys lähteekö? Ei lähde, hakee pelirakentaja. Ja uudestaan. Ja nyt lähtee keskitys. Ja lähtee ja löytyy Dominic Knowles. Nyt menee varsinainen biljardimaali, mutta 2-1. Siellä tulee komeasti pomppi, ylärima ja vastustajan maalivahdin selän kautta pallomaaliin. Knowles hienosti voittaa siinä pääpelitilanteen ja näin on lukema 2-1 ja otetaan vieras pelistä pisteet. Nyt voidaan sitten taas vähän tiputtaa tota ja retain possession ja lasketaan tempokin vielä alaseksi. Joo, näillä mennään loppu. Varjellaan tää hyvin ansaittu johto. Tanoi vapari siitä Heatonille. 89 minuuttia pelikellossa. Tärkeä yhden maalin johto, taka tärkeä ja tärkeä. Pisteet on aina tärkeitä, varsinkin näistä nousee voittaja. Liigavoittaja nousee aina suoraan. Niin Vesti voittaa siinä hyvin, taka hyvin pääpallo. Bradley ja Knowles ja siellä on hyvin noussut nyt Nathan Arnoldi inside forwardina. 2 minuuttia näyttää avustava lisäaikaa ja pallo on täällä vastustajan päässä, niin tää näyttää ihan jees. Andy Tanoi, kulmapotku. Heatoni haki sieltä. Bradley tarjoaa varmaan sille Tanoille joo, kohti kulmalippua, mutta Tano ei me enää. Nyt kulutetaan aikaa ja
Mänselin pitkä avauspotku. Ja tulee meidän puolustukselle ja Knowles, Bradley, nyt ei, Arnoldi ei lähtenyt jostain syystä nousee. Nyt se nousee hienosti, mutta siellä on miesvartiointi kyllä kohdallaan. Arnoldi, ehtiikö palloon? Ei ehdi, mutta Capricen purku menee niin julmetusti sitten mettään, että sitten ei käynnistynyt vastahyökkäystä. Pallotelkaa pojat siinä keskialueella, pitäkää pallohallinnassa, niin tämä näyttää siltä, että otetaan tästä 3 pistettä. Arnoldi laukoo ottelun toisen maalinsa, aivan loistava veto Nathan Arnoldilta. Tätä kyllä kelpaa kattoo hidastettuna. Siinä pelin ihan vihoviimeisillä hetkillä Nathan Arnold tanoi pikkusiirto siihen eteen Arnoldille ja kattokaa mistä poika laukoo. Sieltä reilusta parista 10 metristä ja pallo jälleen oikeaan nurkkaan. Se olisi koutattu vastustajan maalivahdin huonoksi kohdaksi toi oikea nurkkaan. Ja näin on 1-3 kotijoukkue ottamassa kuokkaan meiltä. Ja niinhän siinä käy, että Westlake Parkilla otetaan 3-1 voittoja. Tää on kyllä niin... Olen tyytyväinen. Ja kattokaa, kuinka nyt sitten täällä alkoi meidän puolustuspääkin heräämään pelaa, kun vähän niiltä kouluttiin. Jason Palingin loistava ottelu. Ei nyt se on niin täpinöissänsä, että... Ja Andy sanoi jälleen kerran loistava ottelu. Ei nyt mennä meidän... Antaa tuota passiona. Ei nyt oikein reagoi. Niille riitti, että haettiin 3 pistettä ilmeisesti sitten. Niin, ei pudonnut Havantti vielä sarjajumboksi, siellä on aika paljon eroa Oxford Cityin. No, me noustiin nyt kuitenkin hajurakko Chesteriin kasvo mukavasti. Ja kuulkaa, se on hieno jatkaa tästä taas tätä sarjaa eteenpäin, ei muuta. Heittäkää kommenttia, omat mielipiteet sitten, että miltä tämä peli näyttää ja onko tässä parannettavaa teidän mielestä. Ja tykkäyksiä, totta kai. Ja se on muuta kuin hyvät pyhien jatkot sitten ja uusvuosihan tässä kohta kolkuttelee. Nyt kun on joulukinkku jo sulatettu melkein pattaan, niin mennään uutta vuotta ja raketteja kohti. Se on moro!